Dodi Sarampi tää morre, jatketaan Destinin läpipeluuta ja viime kerralla suoritettiin yksi tehtävä tuolla maapallolla ja käytiin vähän läpi, että mitä ne eri faktionit on ja tällä kertaa mennään palauttamaan ensin pari tehtävää, jota saatiin viime kerralla valmiiksi ja sit sen jälkeen mennään tekemään se toinen tehtävä, joka meillä siellä maapallolla oli tarjolla ja mennään sitten ensin puhumaan tälle Titanikaverille ja katsotaan, mitä me saadaan sille palautettua. As a striker, you move to the front, eli tää tehtävä liittyy siihen meidän klassiin, tai subklassiin. The front of the war, the front of the fire team, the front of the line. You are the front, and the front moves with you. Okei. Okay. Go take the field of battle, prove to the enemy that you are living front line. Make them heed your training well. Okei. Okay. Ja saatiin se suoritettu, ja sitten me saadaan siitä palkinnoks parempi tämmönen... mikä vaatesysteemi nyt olikaan, mistä mä selitin, että se on se titaani, ja mä laitan sen kohta päälle. Ja complete a patrol of each type. Saatiin nytten tämmönen tehtävä. The city thanks you, Guardian. It still stands because of the tenacity and bravery of guardians like you. Okei. Okay. Laitetaan siitä tehtävä, ja sitten me saatiin leveli, kun saatiin suoritettua noita, ja sitten käydään vielä puhumassa näille muille, mitä täällä oli tarjolla. Katsotaan... tälle tyypille haluat puhutaan. Nämä kaksi tyyppiä tässä käytävässä on PvP-tyyppejä. Crucible on se PvP-pelimuoto, mikä tässä on. Ja katsotaan, että haluuks tää antaa meille joku PvP-tehtävän. Mä en tuu pelaamaan PvP tähän läpipeluun, mutta... tai tähän läpipeluuseen, mutta jos tää antaa meille joku jutun, niin... tätä Defeat Opposing Guardiansin Control Match. Okei. Okay. Mä laitan tohon nyt Decline, koska... mä en rupea ottamaan niitä tohon mun quest-logiin, kun siinä on... olikohan 16 slottia tilaa. Niille jollekin tietyille tehtäville, että osa niistä menee eri kategoriaan, että noin juonitehtävät menee tähän isommalle, niin kuin tähän questiin listaan, että saattaa olla toikin tehtävä, jos mennyt tähän näin, mutta mä otan sitä nyt turhaa tähän, ja bountyt menee sitten tänne, että näitä juoneen liittyviä juttuja voi olla 32, ja sitten bountyja voi olla 16, ja nyt me saadaan meidän ekat bountyt, mistä mä mietin, että saadaanko me jo siinä tokassa jaksossa niitä, mutta ei saatu vielä. Complete a bounty given you from Xander, yes. Ja sitten me voidaan nappaa tästä. Otetaan ne, mitä me voidaan nyt tehdä. Tai itse asiassa, otetaan vaan ihan kylmästi tää koko alarivi. Nää on yksin pelijuttuja ja ne on monin pelijuttuja. Ja katsotaan kohta, että mitä me niistä pystytään tekemään. Ja sitten laitetaan vielä se parempi. Tää on tää vitosen. Ja sitten laitetaan tää, mikä antaa 20. Ja joo, se näkyy huomattavasti paremmin. Ja tuohon tulee tommonen lannevaatesysteemi, heitä tätä ihan viitakskaan voi kutsua, mutta tosi hienon näköinen. Mun mielestä kaikkein tylsin on varlokeilla, että niille tulee vaan joku niin kuin ranteeseen tai tuohon käteen vaan semmonen joku panta, että se ei meinaas näkyy kunnolla, että hunterilla on kunnon viitta ja näillä on tää lannevaatejuttu, niin ne on hienon näköisiä. Ja kurkataan vielä, että mikä me saatiin nyt. Stormfist, punishing melee attack that deals bonus damage. Okei, okay, eli me päästään tässä jaksossa kokeilemaan tätä meidän spesiaalia ja tätä meidän melee-erikoislyöntiä ekan kerran. Ja nyt, kun ollaan saatu taas valmistelut tehty, hitto, tää on muuten tosi tyylikkään näköinen tää lannevaatejuttu. Tykkään oikein kovasti. Nyt kun ollaan saatu höpötettyä, niin sitten painutaan tekemään tehtävän. Sitten kun valitaan meidän kohde, joka on tonne itse asiassa on ilmestynyt, että me voitaisiin mennä kuuhun tekemään, mutta mä haluan tehdä aina planeetan kerrallaan. Ja ei muuta kuin tänne näin, ja eihän kuu taida niin kuin olla planeetta, mutta kuitenkin alue kerrallaan. Ja tuolla näkyy sitä monta golden chestia meillä on, mutta me ei kiinnostaa siinä nyt enää niin paljon huomioon. Ja Warmind, level 4 story, break the house of devil's grasp on the cosmodrome and secure a vital link to the golden age. Okei. Okay. Elikkä meidän pitää löytää joku vanhan ajan juttu tuolta Golden Age, on nimesti just se aika, milloin tuo Traveleri oli vielä ehjä ja autto meitä. Et nythän se vaan jumittaa siellä ja toivoo, että Guardianit auttaa sitä. Ei muuta kuin tehtävän pariin. The Vanguard's reporting that Fallen are tearing into machines all over the Cosmodrome. I'm starting to think they aren't just looting the place. Whatever they're looking for, we should probably find it first. Selvä homma. I'm picking up heavy fallen activity near the Forgotten Shore. The
That's miles from here. Okay, no. Eiköhän mennä. Vehicle grid here. We sync to that. We can summon ground transport from our ship. Let's go. Okei, eli nyt lähdetään tuonne samaan suuntaan, mihin lähdettiin tuossa meidän viime tehtävässäkin, mutta koska sinne on tosi pitkä matka sinne meidän seuraavaan objektiveen, eli sinne paikkaan, missä ilmeisesti niitä falleneita tällä hetkellä on kikkailemassa, niin meidän pitää saada joku vehikle, ja me käydään aktivoimassa semmonen sydämi tuosta lähimailta, niin saadaan se käyttöön. Ja nyt tuonne meidän kutien ja aseitten viereen. Katsotaan se, että meillä on aseet ladattu. Siltä näyttäisi. Niin tonne on ilmestynyt nyt toinen logo ton granaatin viereen. Eli toi tommonen nyrkin kuva. Niin se on se meidän meleenlyönti. Ei tossa niitten kaikkien päällä on toi valkoinen palkki, mikä tossa pikkuhiljaa latautuu. Niin se on meidän superimittari. Ja se latautuu tosi hitaasti, mutta se latautuu myös nopeammin, sillä vaan, että mennään tappamaan jengiä. Ja mikäli joku muu käyttää superin ja tappaa vihollisia sillä, niin tänne tippuu orbeja maahan, ja niitä keräämällä toi mittari niin kun latautuu vielä nopeammin. Ja tästä me saadaan tää Sparrovi-linkki aktiiviseksi, ja ne Sparrovit on niitä jetbikeja, millä täällä pystyy liikkumaan paljon nopeammin. Ne on ihan siistejä vempeleitä. Noin, nyt saatiin meidän ensimmäinen sparrovi. Okei. Ja se tapahtuu tästä, että nyt me voitais... Okei, no kiva, kun toi ohje meni tuohon päälle. Niin nyt me voidaan tosta kolmiosta mennä takaisin orbittiin, mutta neljöstä me saadaan summana tuo vehikle, ja se on tämmönen. Ja tällä hetkellä L1:stä boosta ainakin mulla, ja R1:stä jarruttaa. Et kun saadaan parempi malli, niin siinä pystyy alkaa driftaamaan kunnolla sun muuta, ja tossa joku muu pelaaja ajeli tossa vieressä, mutta en tiedä tekeekö se samaa tehtävää, mutta antaa sen olla ihan rauhassa siinä. Ja sitten tuolla on se paikka, missä oltiin viimeksi, ja nyt ollaan menossa tänne päin. Ja itse asiassa tässä matkalla taisi olla vielä yksi semmoinen golden chest, että nyt kun kerran muistan, niin käydään hakemassa se. Saattoi olla tuossa seuraavassa kurvissa, jos muistan oikein. Ja tuolla vasemmalla näkyy tämän turbomittari, mutta se ei kulu ollenkaan, jos pitää pohjassa. Mutta jos painaa uudestaan turboa, niin silloin se kuluu. Et kyllä sen saa kuljetettua, jos painaa monta kertaa uudestaan turboa. Ja se oli vissiin täällä luolassa. Joo, täältä löytyy. Ja sieltä tuli type 0 armori. Katsotaan, mitä se tekee. Ah, se on vaan yksinkertaisesti parempi. Katsotaan, minkä näköinen. No, aika perus. Mutta on se parempi kuin tämä meidän tämänhetkinen. Ja meillä on tällä hetkellä tuo Fusion Rifle käytössä, joten täytyy muistaa, että se ei ole haulikko, vaan nyt meillä on toi eri asetyyppi käytössä, niin pääsen näyttämään, että miten se toimii. Ja tässä välillä, jos menee liian nopeasti, niin saattaa tulla tämmönen pieni loading, kun kuitenkin tätä pelataan koko ajan netissä. Että tätä ei valitettavasti pysty pelaamaan offlineissa, on tosi harmi juttu. Okei, nyt löydettiin tää Fallenien mesta, ja kokeillaan sitten heti kättelyssä, miten tämä toimii. Täällä Fusion Riflellä tää tosiaan ladataan, ja sitten tulee useampi kuti tolleen. Et tää on vähän hidas ase. Aloitettiin usein grammi, tosi hyvä juttu. Vähän hidas, mutta jos tän onnistuu lataamaan oikeaan kohtaan, niin tää on niinku periaatteessa kaukotaisteluhaulikko. Et tossa tulee kans tosi monta hittiä viholliseen, samalla tavalla kuin haulikosta, mutta toi menee pidemmälle. Ja noissa on vissiin aina joku elementti, kun haulikoissa ja perusaseessa niin kuin yleensä, tai ainakin tässä alkupuolella, niin useammin löytyy semmoinen, missä ei ole elementtiä. Että noin Fusion Rifle on periaatteessa ensimmäinen, missä on joku elementti. Että toi oli vissiin Arc Damagea, joka on yksi niistä elementtityypeistä tässä pelissä, joka on periaatteessa niin kuin sähkö. Ja katsotaan, meillä on kohta toi spesiaalimittari täynnä, mutta me ei nyt mikään ihan normivihollisia käytä, me halutaan joku siistimpi sitä varten. Ja nyt tässä on joku amplifieri. Vedetään. Siitä näkyy, että oli vähän tehokkaampi normilyönti, mutta ei se mikään ihan älyttömän siisti ole toi meidän spesiaali, mutta kuitenkin tehokkaampi normilyönti, ja nyt se on cooldownilla. Ja nyt saatiin se tapettua. Vähän alkoi jänskättämään, kun täältä tuli enemmän vihollisia. Vedetään toi paketti ja kokeillaan vetää täällä Fusion Riflellä siihen kovempaa kaveriin. Oho, sehän kuoli yhdestä. No niin, no siinä ainakin näkee, että tää on ihan selkeästi tehokkaampi kuin mikään normiase. Ja sitten sä saat nyt siitä tutkia, että mitä tietoa siitä irtoaa, niin mä käyn sillä aikaa katsomassa, että onko tää enempää vihollisia ja onhan täällä. Otetaan siitä se hengiltä ja
Nyt on sitä supermittarikin täynnä. Okei, se oli vähän huonompi signaali, että mennään... Mitäs tuo pyörii? Hei, siellä menee joku juttu, katsotaan. Oliks toi peräti jopa... Ai, ne oli... Ne... Ei kun... Okei, se oli joku armoripalanen. Taitaa olla kypärä. Niin. Ei ollut kunnon signaali, että meidän pitää mennä toiseen paikkaan. Kurkataan jossain vaiheessa, että minkälaista luuttia meillä on löytynyt. Nimittäin tässä, jossa painat pelin niin kuin näin, niin se pyörii koko ajan tuolla taustalla, että sä voit kuolla, jos sä paussaat tämän pelin. Että tää kuitenkin tää pyörii koko ajan onlineissa, niin sä et pysty vaan pysäyttämään aikaa. Joka on silleen ihan ymmärrettävä systeemi, mutta mun mielestä on silti vähän outo, että mistä ton pakko pelaa online. Ja sitten on se vissi, että no, on jotain voviakin pakko pelaa onlineissa, että samalla tavalla sekin menee. Ja nyt mä kyllä... Kyllä. Mä vaihan takaisin sen haulikon, koska mä tykkään siitä enemmän kuin tosta Fuser Riflestä, vaikka toi on kyllä hyvä asetyyppi, ettei siinä mitään, mutta jotenkin tuntuu vaan, että tällään perinteinen haulikko vaan sopii tähän tyyliin nyt paremmin. Ja katsotaan, jos täällä tulee vielä muita heppuja. No, sieltähän niitä tulee. Itse asiassa nyt jos olisi... Ei nyt, siinä on vaan yksi vihollinen. Jos olisi ollut kaksi, niin mä olisin kokeillut superi, että nyt vaan... No johan se nyt lähtee karkuun. Nyt... Seis! Noni, johan se rauhoittu siinä. Ja... Tässä on toinen tämmönen pömpeli. Sieltä tulee jotain venäläisiä uutisia vissiin. Antaa sen siinä tutkii hetken aikaa. Sillä alkaa hyomista. Jaa, ei paljon auttanut siinä tapauksessa. Selkeä homma. Ei muuta kuin Skywatchia päin. Mennään vissiin joku eri paikkaan siellä, että ei mä ainakaan muistaakseni mennä ihan samalle alueelle kuin missä me oltiin aikaisemmassa tehtävässä. Ja tuolla on ollut pari vihollista, mutta antaa niitä nyt olla. Lähdetään eteenpäin, otetaan toi Sparrowin, niin päästään vielä nopeammin. Jaahas, kukas se siinä? Nää on ihan pakko tappaa aina, sitä näkyy. Ja muutenkin, jos näkyy vihollisia, niin niistä saa expaa. Ne on pakko tappaa silloin. Sieltä otetaan ukot pois pelistä ja... Vai semmoista se siinä yrittää. Tässä näkyy kyllä helposti tää Fusion Rifle ja haulikon ero, että haulikko ei ylittynyt edes noin lähelle. Ja yksi niistä kultaisista bokseista on täällä. Tän maapallon nää kondensestit mä muistan hyvin, mutta sit kun mennään muualle, niin sitä alkaa unohtumaan aika kiitettävästi. Että tää on ehdottomasti... Vaikee näistä maapallojutuista, että tänne mä löysin kerran vahingossa. Tipuunko mä tuota kalliolta vissiin. Ja täältä tulee... Psi-tempus-niminen ase. Täytyy kohta kurkata, mitä ne on, kun... Ei viitti, aina kun saa uuden kamman, ne avata suoraan menua ja ihmetellä, mikä se on. Kun ne saa kuitenkin samalla vaivaa sitten tuhottua kerralla, jos ne on hyviä, tai paskoja, tai sitten jos ne on hyviä, niin pistää päälle. Ja kun tätä ei saa paussille, niin semmoisessa paikassa, missä saattaa olla vihollisia, niin ei oikein kannata lähteä paussailemaan peliä. Mut nyt tässä ei ole vihollisia, niin nyt me voidaan käydä kurkkaamassa, mitä me ollaan saatu. Esimerkiksi tämä kypärä on tosi paljon parempi kuin tuo vanha, joten eiköhän suoraan purata toi noin. Ja tuo oli tuo engrammi, se saadaan sitten kun mennään kaupungille. Ja mä nyt puran ton Fuser Riflen, kun mä tykkään enemmän haalikoista tällä. Ja tää on Pulse Rifle. No se ei ole välttämättä se, mitä me tällä hahmolla halutaan käyttää, mutta se on tuplasti tehokkaampi. Kun toi meidän Assault Rifle tällä hetkellä, niin päästään vähän kokeilemaan sitäkin. Se ampuu, tai yleensäkin Pulse Rifle taitaa ampua aina 3 bursteja, joka on silleen ihan sopiva luku, että jos olisi yhtään isompi, niin silloin mä haluaisin käyttää näitä ollenkaan, kun saattaisi mennä helposti paljon kuteja hukkaan. Ja nyt tuli tosi pimeetä. Katsotaan, pitää mennä vissiin vähän eteenpäin. Oho, tässä on aika jytky tähtäin, mutta ainakin näyttää tekevän ihan hyvin damagea. Mut niin kuin näkyy, että näissä on tosi erilaisia tähtäimiä, että tästä tää red dotti on tosi pieni ja toi ase näkyy tosi isolla. Nyt itse asiassa kokeillaan, tässä on monta vihollista, vaan mä räjäytin ne kaikki just. No, vielä varastaan jotain spesiaalia esiin, kuten, oi saatana, sieltä tulee kapteeni. No nyt on hyvä hetki testata, no niin, sinne meni. Sitten vedettiin ton mun kunnon meteori niihin poikiin. Ja nyt tonne maahan tippu 3 Orbs of Lightia, jota jos joku muu tässä pelaisi mukana, tai siis jos kuka tahansa muu nyt tulisi tähän, niin ne näkyy tässä. Että sä et ite näe niitä ja sä et ite voi kerää niitä, koska se olisi aika hullua, että jos tapat jengiä sun superia ja saisit saman tien superin uudestaan, niin sä voisit vetää loputtomasti supereilla melkein. Tietenkin eihän nyt pahemmat viholliset kuole siihen helposti. Mutta tossa lukee se, että nyt niitä tuli, että muut lähialueella näkee, että tänne ilmestyy niitä orbeja, että jos niitä tarvii tai ei välttämättä huomaa, niin näkee, että ajaa nyt
Nyt Rampet teki sinne orbea, niin sieltä voi käydä hakemassa. Ja vedetään vähän melee spessua siihen ja oho, se alkoi haastamaan. Ah, siinä on vielä näkään kuin miakkakaverikin. No, eiköhän laita pakettia. Saatiin vissiin uusi tommonen... Miskä nyt oikein pitäis kutsua tommosia vaatteita? No niin, ja lähden nyt viitti tulla miekkailemaan minua vastaan. On tää kyllä haulikko on kyllä kovaa kamaa tässä. Okei. Elikkä jotain vastatoimenpiteitä se kone yrittää tehdä. Ja sieltä ilmeisesti hälytettiin lisää poikia tänne. Ja sehän sopii meidän aikataulu oikein hyvin, kun sitä varten me ollaan täällä. Laitetaan ukot pakettiin. Ja nähä siellä. Siellä ammutaan vähän pidemmän rangen. Heitetään sit tommonen ranaatti sinne. Ja katsotaan jos siinä näkyy kaveri. Headshotti. Tää, niinku mä tykkään puusarifleistä, mut tän tähtäin on kyllä aika perseestä. Et tällä tosiaan voitella ampua lonkaltakin, se on vaan yhtä tarkka enää silloin, mut on sekin vaihtoehto, et mä en tykkää tosta, että melkein koko ruutu täyttyy, kun tää lähtee ampumaan, et en välitä tästä, et täytyy heti kun löydetään joku toinen ase, niin mä vaan sen tilalle. En pistä enää kuitenkaan takaisin sitä meidän aikaisempaa assault-rifleä, kun tää on huomattavasti tehokkaampi kuin se. Joo, taas mennään tonne. Mennään tänne lähitaisteluun. Ei hitto, ei ollutkaan nyt ihan hyvä idea, sinne tuli tosi paljon jengiä. Mun pitää vielä hetki opetella, kun mun se hunteri on mun päähahmo, ja sillä on doublet ja triplet jumpi. Et nyt kun painaa hyppyä, niin tää lähtee yhtäkkiä boostimaan. En oo vielä ihan tottunut siihen. Ja tämmöistä savuseinistä yleensä tulee vihollisia, että tossa voi jäädä kämpimään, jos siltä tuntuu, mut sieltä äsken nytkin tuli niin monta vihollista, että mä en ehtinyt tappaa niitä kaikkia. Mut se on mahdollista, että jos näkee, että tuolla on tommonen ja tietää, että kohta tulee vihollisiin, niin voi heittää tyligranaatin siihen ovelle. Ja siitä tuli... Okei, perushaulikko. Nyt juostaa teitä päin ja tehdään spesiaali. Vai se menee noin pitkälle? Mä ajattelin, että se on saattanut mennä jopa ohi. Mutta vedetään sieltä jätkät pakettiin. Itse asiassa nyt saat vähän vaarallinen tilanne. Ei, homma hallussa. Ei mitään hätää. Laitetaan tosta vaan pyssyt ja... Haulikko, sama juttu. Se ei oo pyssy tietenkään ilmeisesti. Ja sieltä shankki kumoo ja... Noin! Patappa sinä vielä siitä. Ja siellä on kaveri. Nauttii haulikkoa ja sulle sama resepti. Nyt taidetaan olla jo aika lopussa. Mä en oo varma spawnaus tänne enempää vihollisia. Ei vaan siellä vielä onkin vihollisia. Okei. Okay. Nyt tuli näitä servitoreja. Ne on tommosia pallukoita, jotka ampuu vissiin jotain lasereita. Ja ne ottaa muuten aika vähän damagea, ellei sä ammut tohon niitten silmään. Et niinku näkyy, et, no, se melkein arvaa, että mikä niitten heikko kohta on, että jollain se ei oo niin selkeä, että mikä se heikko kohta on, mutta on silleen, että hei, pallura, jossa on reikä, niin mihinköhän pitää ampua? En tiedä. Katsotaan, jos saatais heitettyä granaatti tonne, käydään sit tästä tolpat. Oi hitto, se tulikin tänne puolelle. Nyt. Hei, servitori, käännys tänne päin. Noni, okei. No, kävi sen oikein. En saanut käännytettyä sit, mut vedettiin se kuitenkin paskaksi. Ja nyt löydettiin jotkut gauntletit. Hyvää vauhtia, täältä tulee kyllä uutta gearia. Tää on ihan hiton koukuttavaa kyllä kerään niitä. Ja siellä on tyyppi. Vedetään sinut tällä pulserifflellä. Ja sitten siellä on vielä yksi tommonen servitori. Kokeillaan sitten vetää se tälleen. Et tosta noin, ja siitä näkyy heti kun vedettiin tonne silmään, niin ihan alkoi tapahtua. Ui, taas on uusi engrammit. Ne on kyllä niinku parasta luuttia mun mielestä noin engrammit, koska sieltä tulee todennäköisesti aina hyvää kamaa. Ja on vielä mahdollisuus tulla parempaa kuin se, että jos sä saat vihreän aseen, niin se on vihreä ase. Mutta vihreästä engrammista saattaa tulla sininen ase. Pieni todennäköisyys voi tulla kuitenkin. Nyt me pitää tuhota tää tietokone, ettei kukaan muu saa niitä speksejä. Ja level 6. Nonni. Ja seuraavaksi pitää mennä puhumaan sille titaanijohtajalle. Katsotaan vielä, että jäikö meillä mitään tänne näin. Todennäköisesti ei, mutta katsotaan nyt kuitenkin. Rasputin, an AI built to defend Earth. He faced the darkness and survived. He's protecting something here in the Cosmodrome. We have to find a way to reach him. Selkeä juttu. Elikkä joku Rasputin-niminen AI löytyi sieltä. Tai ilmeisesti ainakin selvistä semmonen on, ettei me taidettu nyt sitä vielä saada. Et se on selvinnyt tän koko ajan täällä mua pallolla. Nyt saatiin Scout Rifle, joka on varmaan mun henkilökohtainen suosikki noista perusaseista, siis noista valkoisista.
Ja sitten käydään vielä samanteen sitten siellä palauttamassa nämä tehtävät ja katsotaan mitä niistä engrammeista tulee, niin saadaan vielä jotain herkkua tähän jakson loppuun. Nonni, sitten käydään katsomassa, että mitä herkkua meille tarjoiltiin. Tämä alkaa nyt jo niin kuin siitä yleensä huomaa, että onko paska vai hyvälevelinen hahmo PvP:ssä, kun tuossa MMO-peleissä tai muissakin ropeissa, että se näyttää ihan hirveelle aluksi. Mutta mun mielestä tämä näyttää nyt jo ihan siistille, vaikka ei ole kovin värikäs armori vielä tällä hetkellä. Mutta eiköhän sekin korjannut jossain vaiheessa. Ja nytten aktivoidaan nää, sieltä tuli joku chest armori ja vissiin sinko. Ja me saatiin jokaisesta noista pikkasen tätä reputationia tolle, että sieltäkin voi joskus ostaa jotain. Ja yksi juttu, mikä jäi kokonaan katsomatta, kun mä jakson alussa kävin hakemassa niitä daily questeja, niin täällä ne on. Ja katsotaan nyt, että ei saatu mitään kompliitattua. Tuossa on vaikka, että tapa 20 vihollista meleellä ilman, että kuolet. Ja sitten useampi killing spree ja ton verran expa ilman, että kuolee. Ja jotain tiettyä vihollista pitää tappaa. Että nää on tällaisia aika perus, että ne saattaa suoriutua helposti välillä, kun on vaan niinku vetämässä noita questeja, niinku tätä storylinea. Että ei tarvi silleen metsästä ihan älyttömästi, ellei tosiaan ole se, että tapa 20 tyyppiä meidän ilman, että kuolee, niin sit vaan muistaa mennä meleeseen aktiivisemmin. Että olisin kyllä mennyt, jos mä olisin muistanut, että mulla oli noi questit jo, kun niitä ei aikaisemmin ollut, niin mä unohdin, että ne nyt meille tuli jo. Your intelligence is invaluable guardian, the dream of the city is stronger today because of your efforts. I want you to speak with Ikora, my warlock counterpart on the council. She has been following Rasputin's trails. Tai trail. One I think is worth exploring. Okei. Ja nyt me saadaan joku näistä sydämeistä. Tässä on paskempi defense, mutta siinä on jotain statteja. Ja me saatiin kyllä äsken jotkut gauntletit. Mä nyt otan... Mä otan ton helmetin, koska meillä oli kattomatta nyt osa niistä luuteista, niin me katsotaan ne nytte. Ja sitten me puhutaan nyt vielä tälle varlokille, kun kerran tässä ollaan. Tää antaa meille seuraavan tehtävän. Nothing left but the fall. Okei. Okay. Once the Warmind network stretched across the solar system, linked together by powerful communications array, Dead Orbit sent out scouts sometime ago to investigate the array, eli yksi niistä faktioneista, se on se Dead Orbit. Että they never returned, I want to know what happened to them and what the mind of Rasputin may hold. Okei, elikkä saatiin meidän seuraava tehtävä. Ja nytten kurkataan vielä ne meidän lootit, että mitä meillä on tarjolla täällä. Ja tää on niinkin yksinkertainen, että saatiin vaan parempi defense ja saatiin vähän näköjään sinistä väriä meidän armoriin. Ja sitten tää on huomattavasti parempi, mistä saadaan disciplinee, joka antoi meidän granaattikuldaani paremmaksi, mutta tuossa näkyy se, että me ei olla vielä saavutettu tuota meidän tier ykköstä, että pitää olla tarpeeksi intelligenssejä, että se tieri paranee, että se vaikuttaa, että meillä on nyt niin vähän, että se ei vielä vaikuta millään tavalla. Ja puretaan se toi vanha versio, ja ne on kyllä parempi defense, mutta no joo, kyllä me laitetaan ne päälle, kun meillä on 4 strengthiä, ei vaikuta vielä mihinkään ennen kuin on enemmän. Ja tosta saatiin parempi defense, vaikka tää on vihreä kama, ja tää on valkoinen, mutta niillä on leveliero, niin se helposti jo vaikuttaa sen verran, että tää on parempi. Ja tää on ihan nätin näköinenkin vielä, että ei sinne mitään. Ja tää... No me puretaan toi, ei me sillä tehdä mitään. Ja täällä on parempi shotgani. Oikein hyvä, siinä on vielä yhden parempi lipaskin. Katsotaan vielä, tuossa on Rate of Fire, Impact, Range, Stability ja Reload. Ne on aika yksiselitteisiä, että Rate of Fire on kuinka nopeasti ampuu, Impact on, että vissiin, että kuinka hyvin menee kilpien läpi. Range on range, eli kuinka pitkälle se saa se ylettyä tai ampuu. Stability, että kuinka paljon se heiluu, kun se tykittelee menemään reloadin, että kuinka nopeasti se lataa. Ja me saatiin aika paljonkin parempi rocket launcheri. Ja tässä katsotaan, mitä siinä lukee. Void damage. Ja täällä näkyy näitä, mitä päivityksiä tähän pystyy saamaan myöhemmin. Joten me pistetään se ehdottomasti päälle, kun se on melkein puolet parempi kuin tämä meidän vanha. Ja meillä on täällä nytten parempi pulserifle, vai... No on siinä kyllä isompi toi damage, katsotaan, joo. Laitetaan päälle. Niin me saatiin myös scout-rifle, no sehän me itse asiassa otetaankin. Puretaan toi meidän vanha, jätetään toi pulserifle tonne, jos me tarvitaan vielä jostain syystä sitä. Ja sitten kurkataan vielä, että meille tuli uusi kyky,
Titan Codex 1, Training Focused on Battle Recovery and Toughness. Eli täällä pystyy sitten muokkaamaan tämän hammostatteja. Kun ne defaultit oli nämä, että on 5, 1 ja 1. Nyt kun laitetaan tämä, niin nyt meillä on tosi paljon enemmän armoria. Saatiin pikkasen vielä recovery ja agility pysyy samana. Mutta mun mielestä tuo agility on semiturha statti. Että kannattaa keskittyä sen armoria ja recovery. Että jos jotain muistaa tästä, niin sen verran. Ja nyt ollaan saatu kaikki tärkein tästä jaksosta tehtyä. Tai tärkein kuin kaikki jutut, mitä meinasinkin tehdä. Ja sitten kurkataan, mihin vielä meidän ensi kerran seikkailut vie. Tässä on meillä kaikennäköisiä näitä sivutehtäjä, mutta niitä tehdään sitten sitä mukaan tässä samalla, kun tehdään tätä juonta. Ja meidän seuraava juttu on Trackdown Codex to Reason Ancient Arrow Connect. Last Arrow. Tämä oli mun mielestä vielä maapalloa. Tämä saattoi olla jopa maapallon vikatehtävä, että sen jälkeen siirrytään tekemään kuuhun hommia. Mutta se tehdään ensi kerralla, joten nää silloin. Se on morjes.